se fiilis, kun sä oot menossa castingiin, johon sä oot harjoitellut 2 kokonaista päivää ja sit sä huomaat, että sun vesipullo on mennyt rikki sun laukussa, niin tarkoittaa sitä, että samainen laukku, missä kaikki siis sun replat on ollut, jossa on kaikki merkinnät, niin ovat ihan märkiä. Mutta hätäkeinot keksii, niin mitä mä oon tehnyt on siis tämä. Mä oon onneksi hyvissä ajoissa, niin mä laitoin noin replat kuivumaan tuohon koelaudalle ja nyt mun tässä varmaan vaan etsiä joku hyvä aurinkoinen paikka. Hyvä aurinkoinen spotti löytyi. Jee. Nyt ne kuivuu hyvin tuolla ikkunalaudalla mun repliikit. Katsokaapas tuota. Nyt on casting hoidettu. Mä oon ihan loppu. Sitä antaa niin kaikkensa. Se on niin hassua tollainenkin. Mä valmistauduin tähän 2 päivää, tyhjensin kalenteria aika kunnolla ja sitten se loppupelissä se suoritus, mikä niin kuin lähtee eteenpäin sit tarkistettavaksi. Tässä tapauksessa eka Ruotsiin ja sitten Jenkkeihin. Niin sit se on ihan muutamasta minuutista kiinni. Mutta ei siinä. Se on aina sama story joka kerta. Ja kuitenkin sitä tekee aina uudestaan. Se on ihanaa. Se on ihanaa, kun kutsutaan castingeihin. Ne opettaa aina paljon. Mä suhtaudun niihin myös näyttelijätyön harjoituksina, joka pitää niin kuin tosi motivoituneena. Ja aina tulee uusia vinkkejä, aina tulee uusia tapoja sitten tehdä. Et se on niin kuin tyypillistä. Joka kerta, kun tulee castingista ulos, niin miettii, että toi mun mielestä tehdä eri tavalla. Tai hitsi, kun mä en niin kuin sanonut tai tehnyt sitä näin. Mutta se kuuluu siihen kehitykseen. Ja sitten seuraavalla kerralla tietää, mitä tehdä vähän eri.